Meillä on hotellilaivan vuoksi pari teatteria, tuotantotalo Turpatalli ja sitten vielä virtuaalimaailman varppi. Ja voin kertoa, että meillä on kokeiltu kaikenlaisia tapoja mainostaa ja tehty oikein tilastoja siitä, että mikä yksittäinen mainostus tuottaa tulosta kaikkein eniten. Me on tultu monessakin kertaa sillä tulokseen, että radiomainonta hinta-laatusuhteelta on varmasti ylivoimaisin näistä kaikista. Ja nopein niin kun reagoimaan semmoisiin tilanteisiin, jolloin pitää nopeasti saada tulosta, eli asiakkaita. Edut on se, että aina löytyy se porukka, joka pystyy hyvinkin nopealla aikataululla tekemään erittäin persoonallisia ja isosta virrasta, mainosvirrasta erottuvia pätkiä. Ja jäähän mieleen. Siitähän tässä on kysymys, että jäät asiakkaana mieleen. Kokeiltu on, hyväksi todettu ja jatkamme suurella sydämellä jatkossakin radiossa. Ai niin, tuli vielä yksi semmoinen tarina mieleen. Semmoista kauppiasta, joka aikanaan tykkäsi sitä ammatista ja kaupasta niin paljon, että se rakastui niihin tavaroihin aivan täydellä syvämmellä. Se ei halunnut millään päästä niistä eroa. Se mietti sitten, että mitenkään hän saisi pitää kaikki ne tavarat itsellään. Niin sitten se keksi. Se lopetti mainostamisen. Sitten se sai pitää ne kaikki tavarat. Sen pituinen se.